No niin, ollaan päästy tänne tuota... Mikähän tää nyt oli tää toinen pää, muistaakseni? Kaini, joo. Puujalkavitsinä voi sanoa, että Aabelia ei ole vielä näkynyt, mutta... Täällä ollaan nyt ja... Kello on... Mitähän se nyt olisiko? Mennä kattoo nopeasti. 19.24, joo. Täällä ne sitten jonnekin me pokkana mennään puskaan yöksi. Tuossa on tommonen nurmikenttä ja tuolla talon takanakin on jotakin. Täytyy vähän miettiä. Tuossa on kyllä mukava rantakin, että voi me mennään tonne. Ei kukaan tule aikaa sanomaan mitä. Oli aika hikinen urakka. Ottaa huomioon, että tämän matkan piti olla 5 kilometriä, mutta oho, se olikin 10 kilometriä, kun päätin unohtaa. Niin, tai unohdin sen homman. Niin. Mutta nyt ollaan täällä. Yövietetään täällä ja huomenna sitten käppäillään takaisin sama reitti näille näkymiä, jos ei parempaa keksitä. Meillä on täällä alkoholitonta olutta ja alkoholillista olutta ja sitten on vähän oliveja, että saadaan suolat tasapaino kondikseen. Tästä tää lähtee. Katellaan huomenna aamuna lisää, mikä on fiilis paluumatkalle, mutta tämmöistä täällä pikosilla on.